Onhan tässä kaikenlaista opeteltavaa, koko ajan muistettavaa tietenkin. Niin kuin nyt toi käsijarru. Mutta onneksi ei mitään vakavampaa tapahtunut. Ja mikä tärkeintä, niin mulla on aina mukana vaihtohousut. Morjes. Morjes, moi. Miten menee? Mitäs tässä pitäisi lähteä hommiin? Niin munkin pitäisi lähteä, mutta on pikku ongelma. No kerro. Ei lähde bussi käyntiin. Ootko puhaltanut? Puhaltanut? Niin, siihen alkolukko. On. Joo. Mutta en mä tänään oo. Niin. Pitääkö sen nyt puhata niin uudestaan? Tää on niinku oma heimonsa tää kuljettajat ja kaikilla kuljettajilla on aina muiden antama lempinimi. Osoittaa arvostusta ja muuta tällaista. Et siellä on hasardia ja konkaria ja sit siellä on eskimoja, supersimoja, vaikka mitä. Miksikä ne sua sanoo? Voin ne sanoa Markuks. Neste katsotaan tässä, että tässä on maksimi. Joo, kyllä täällä kuljettajan piireissä otetaan uudet tulokkaat tosi hyvin vastaan. Mutta ei, nyt menee hei väärin. Miten se tohon nyt meni? Tätä se ulos ja pistä. Itsellä on semmoinen olo, että pitäisi jotenkin lunastaa se paikka, että pääsisi niinku kunnolla siihen porukkaan sisään. On semmoinen niinku, semmoinen tervehenkinen tsemppi päällä. Ja muuten ne ei ole mun lasit. Oon viihtynyt tosi hyvin. Tosi hyvin, ei mitään valittamista. Että erityisesti nuo uudet autoteippaukset on nyt, ne on tosi hienot. Että tää on varmaan, olisiko tää lahna? Nää on käpyjä. Tuossa on jonkinlainen kana. Tuossa on panda. Olisiko toi on varmaan panda? Lankomies on kerran Kiinassa, kun se oli reissussa nähnyt kaksikin pandaa. Ne oli samassa paikassa tosin. Näissä hommissa noin työajat on sellaiset, että aikataulujen sovittaminen yhteen kotijoukkojen kanssa on kyllä haastavaa. Että vaimolle täytyy antaa ihan täys kiitos siitä, että on saanut näitä hommia tehdä. Lähti 3 vuotta sitten toisen miehen matkaan. Tässä on saanut ihan rauhassa ajella. Niin paljon kuin haluaa. Kaiken takana on nainen. Moi Make. Moi. Oliko mun aurinkolla sitten? Kyllä ne oli. Oli. No onks ne, missä ne nyt? Voisiko olla toimistossa? Niin sä veit missä sinne? Tavallaan? Niin. Mikä sun tilinumero on?